그대가 눈뜨게 될 세계는 이전과는 다른 세계. 어긋난 세계를 되돌릴 힘을 가진 심판자로. Jees, katsotaan taas Soulworkeria, niin joo. Nää vanhat pukit on vielä täällä, eli kaikki viivat menee tulleen jännästi. Mutta katsotaan nyt tuolta joku questi meille, mitä me tehtäis. Joo, Glamorainen. Sitten kaupunkialue. Huvitetaanko itsemä tää? Ja rukkotaan tää. Joo, toisin lukee noja. Joo, mä tarvin paremman antiryppyvoiteen. Vanha äijä tuolla näkkösäästä. Joo, sä oot ihan omassa luokassas. Sielu voimailija. Mä selitän sulle, mitä pitää tehdä. Joo, mistä me aloitetaan. Maailma on muuttunut paljon 500 vuodessa, kun nukuit. On niin pistetty paskaksi, että aikaisempi elämänlaatu ei enää mahdollista. 15 vuotta on mennyt. Mut sitten mä 30. Joo, mä oon vanhempi kuin sä, Mirjami. Mirjami, osta mulle keksejä. Joo, normaalisti se olisi se juttu, mutta aika juoksee täällä vähän eri tavalla kuin siellä ulkona, Stella. Sä oot vieläkin 15. No niin, no se on vähän monimutkaista. Joo, tää maailma on mennyt ihan ylös alas. Toi suuri tyhjä aiheutti se. Joo, tää on mitä? Ootas mä otan puhelle. Joo, Mirjami. Joo. Joo. Joo, no katsottiin me toi. Joo, no mennään se. Mennään se puhun tulle seuraavalle. Seuraava kerta. Mä oon kaikki yhdessä. Okei. Joo, ymmärretty. Mä lupaan. No, mulla on kiire nyt. Sori. Katsotaan, kun tuut takas siellä. Moro. Seijoni, Seijoni, missä se on? Seijoni, Seijoni. No, sä näytit siltä, että sulla olisi joku kysymys mielessä. Joo, mä kuulin jotain. Jotain, missä oli suuri nimessä. Joo, sä varmaan tarkoitat sitä isoa tyhjää. Joo, et sä varmaan siitä mitään tiedä. Sähän just heräsitkin. Joo, se on. Jätettiin mulle, että pitäisi taas selittää jotain tosta suuresta tyhjästä. Tää on mun leipää ja voita olla kenttätohtori. Ei siinä kauan. Mä oon tehnyt sen pikasta. Mä en ollut. Muuttui täydellisesti. Joo. Kaukana. Korkealla. Rukkokylän yläpuolella. Joo, että tämän maailman suurin osa sivilisaatiosta, kuten tunnemme sen, tuhottiin pois tyhjään. Mutta ihmiset, jotka jäivät taakse, ovat yhdistäneet voimansa ja rakensivat paljon viimeisen 15 vuoden aikana. Valitettavasti sivilisaatio kokonaisuutena lakaa 15 vuotta jäljessä. Ja niin se tyhjä. Suuri tyhjiö on tuonut meille muutakin kuin luonnonkatastrofeja. Outoja asioita on tapahtunut maailmalla sen ilmaannuttua. Olentoja toisesta maailmasta on ilmestynyt ympäri Glowdreamia.
tähän päivään asti mä en vieläkään ole löytäneet tarkalleen, mistä ne, mitä ne täällä tekee. Olen täällä toisesta maailmasta ja alienilla. No, perkele alienit saat. Mä tykkäsin kyllä puhua alienilla. Puhua. Joo, me koitettiin sitä kerran, mutta se oli ihan täys feili. Niitten tapa puhella, niitten tapa ajatella ja niitten tavat on vähän turhan erilaisia meidän omista. Ei me pysty tekemään minkäänlaista yhteistyötä niitten kanssa, mutta me tiedetään, että me on vähän niin kuin tollasia vihamielisiä meitä vastaan. Ei sitä voi mitään. Joo, ihmisiä ja laillukaisia voimia, niin niitäkin on kanssa ilmoitunut jonkinlaisena kompensaationa. Nämä ihmiset, joilla on yliluonnollisia voimia, niin ne on ihan tuntemattomia meille. Yliluonnollisia, mutta koskeeko se mua? Kaikki ihmiset tuotiin maailmaan tyhjän, suuren tyhjän kautta. En mä tiedä montakaan syytä tälle. Voimme vain olettaa, että sillä on jotain tekemistä suuren tyhjän kanssa. Tää kutsutaan näitä näille sieluvoimailijoksi. Jopa Mirjami, joka pelasti sut, ja Vilva ovat sieluvoimailijoita. Sieluvoimailijat ovat tärkeä osa Starry Forest Leaguea, mutta valitettavasti niitä ei ole paljon. Mutta kiitos heidän monipuolisten voimiensa. Emme ole vain tavallinen armeija. Kun näyttää siltä, että suuri tyhjö on sylkemässä jotain ulos, me teemme suuria uhrauksia varmistaaksemme sen itsellemme. Tuo on myöskin se, miksi me sut löydettiin niin nopeasti, kun sä vielä tipahdit pois. 11 sotilasta uhrasivat itsensä sen takiasi. Star Wars meme. Ei mun varmaan tarvi kertoa sulle, että niillä kaikilla oli perheet. Ne kaikki kuoli minun vuokseni. Joo. Sori, ei olisi pitänyt kyllä sanoa tota. Loppujen lopuksi ei se sun syytessä, et sä mitään väärää tehnyt. Ootte kuitenkin lapsessasi. Unohda mitä mä sanon. Kun olet sen kerran kuullut, et voi sitä helposti unohtaa. Joo, meet tuolle majori Penjille. Se odottaa sun. Mennään se puhuu sille. Joo, mulla on liikaa stressiä, mä en nyt pysty puhumaan. Sori. Missä se on Benji? Benji. Onko sä Benji? Oot varmaan. Joo, Starry Forest League on ihmiskunnan ainoa toivo. Voimme olla kiitollisia. Ylpeitä ollaksemme osa siitä. Olemme odottaneet sinua. Kattelitko noita kaupungin rajoja? Joo, oli ne. Nätit maisemat kyllä siellä. Paljon herkkuja, mitä voisi syödä. Joo, täällä on näitä kaupungin rajoja, niin ollaan niitä aika hyvin puolustettu sieluärähjiltä. Ollaan aika ylpeitä siitä, kun sä sen tollain sanot. Ei siellä niin kauheita ihmisiä ole enää. Missä mä asuin, niin siellä oli ihan hemmetisti ihmisiä. Aivan näin. Aika hiljaisia noin kaupungin rajamaat. Mä tykkäsin tuoda mun tyttärä ja vaimon tänne, mutta en mä sitä voi tehdä ennen kuin kaikki on selvitetty. Niinpä niin. Levelit tuli. Mutta mä sanon sulle, mitä sun nyt pitäisi tehdä. Vaikka sut on kirjattu sieluvoimaiseksi, sulla ei minkäänlaista taustainfoa tällä hetkellä. Mä tekee meidän voidaan sua lähettää tappeluun tai antaa sulle mitään niin tehtäviä. Mä ajattas levätä vähän ja tutkailla mitä ihmiset tekee täällä. Ei mulla mitään duunia sulla oo. By the way. Ei oo mitään mitä mä haluaisin tehdä. Mutta mä haluan auttaa ihmisiä tässä.
Se saa tulla sieluemelijä, mutta vielä on liian aikaista sinulle, joten... Jos se ei sovi sulle, niin voi voi. Ja pieni läpsi kuten sinä, niin sinulle on jotain voimaa. Ei me voida vaan... Majuri Benji, jotain hirveää on tapahtunut. Mitä? Olemme kuullut. Olemme saaneet kiireisen viestin Poros-alueelta. Monsterimosa on tullut sinne. Eikös me tuhottu kaikki nuo lähimmät sieluräijät? Oota. Mitäs ne etsintäpartion jäsenet? Ei saada yhteyttä enää. Viimeinen viesti oli se, että Miriam löysi pikkulapsen. Miriam? Ei kuulosta hyvältä. Mutta meidän pitää pelastaa. Ei meillä mitään aikaa ole hukattavan. No, et sä tiedät, ettei. Me voidaan vaan heittää näitä ukkoja sinne Rukkokylään. Me ollaan menetetty ihan liian monta noissa viimeisissä pelastustehtävissä. No, mä menen. Stella, mistä sä oikein puhut? No, sä voit mennä. Ne on ne kaikista ihmisistä. Et sä sitä voi tehdä. Etkö sä tiedä sitä tilannetta, mihinkä sä oot tätä lasta lähettämässä? Mä kysäsin, jos sä voi mennä. Joten vastaa minulle. No mä menen. Miriam ei antaa mulle niin paljon keksejä. Kaikki aina sanoo, että kaikki palvelukset pitää palauttaa. Ei, sä et vois tehdä sitä. Tää noi, se heräs vasta justiinsa. Se on liian aikaista. Mutta tää noviisi on sieluvoimailija. Sieluvoimailija. Jotka, josta monet on uurannut itsensä. Sieluvoimailija ei voi sitä tehdä. Minkä vuoksi kaikki nämä ihmiset kuoli? Se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi lähettää ne varmaan kuolemaan. Haluatko tehdä toisen virheen somen kuin sen tuon? En mä sulta kysynyt, Benji. Ja anyway, ei, hän ei kuulu tuohon Starry Forest League. Ei me voida tälle lapsen mitään ohjeita antaa. Tai no, tehtäviä antaa määräyksiä. Sieluvoimailijassa on sielutyöläisenä. Teidän pitää tehdä. Heidän pitää tehdä tuo päätöksensä itse. Kysyn sinulta sieluvoimailijana ja henkilönä, joka pystyy pelastamaan kaikki. Pystyttekö pelastamaan Miriamin? Joo, mennään siivoon vähän varastoon. Joo, mä hoidan kyllä Miriamin koti. Kiitoksia, olen hyvin kiitollinen sinulle. Se oli. Todellakin. Älä huolehdi asiasta, vanha gorilla. Tiedän, että oletkin sivullani ja suojelet minua. Mitä tapahtuu, tapahtuu, olen kunnossa. Ei tommonen lapsi mistään tiedä mitään. Joo, se voi olla lapsi, mutta sieluvoima oli ensimmäinen ja viimeinen, jos et lähetä tätä lasta. Miriami on vaarassa. Mitä kauemmin viivästytämme päätöstämme, sitä vai vaarallisemmaksi se, että tämä tulee Miriamille. Voisimme katua sitä loppuikämme. Maailma on mennyt ihan hulluksi. Nyt meidän pitää luottaa jokin lapseen. Ei mä kiinnosta, jos sä meet tai et. Kuten sanoit, ei me voida antaa sulle minkälaisia määräyksiä. Mutta sä oot vasta lapsi. Kukaan ei odota sinun ottavan minkäänlaista vastuuta. Älä vetäytyy, jos joku menee väärin. Uudesti. Onko kyse jo? Tuuttakaisin elävänä. Kukoinen sinua. Älä huolehdi, vanha mies. Minä pelastan Miriamin ja palaan tänne hänen kanssaan. Olisi hyvin epämiellyttävää,
minulta antaa tuollainen tehtävä lapselle kuten sinä. Mutta kuitenkin minä kysyn sinulta. Kis sinua. Se mennään sinne siis. Päästään viimein pelaa. Tätä kiinnostaa uraa hemmetistä tää meidän se, tää mun selitys. Okei, normaalilla voi vaan mennä. Harmi. Ei sulla halua mennä hardilla. William Dewey, panning scan. Mulju hajakjangissa, 확인. Niin. Spidey täällä. Tätä hakataan sen tosta. Noin. Terve. Ne meni siinä. Seuraava alue. Katsotaan näin tosta. Watch out! Näin. Lucky! Level up! Lucky, lucky, lucky! Jos rokata. Noin. Hei, mulla on vielä täydet elämät. Aika ihmeellistä. Okei, mennään sitten eteenpäin. Päästäänkö tonne? Ei. Harmi! Mitäs täällä on? Terve, kaverit! Laitte vähän mätkyä tosta. Noin. Sä kuolit. Joo, se oli vaikea. Iso susi. Oho. Saat turpis. Noin. Smack, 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 smack. Noin, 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 noin. Ai. Ai saakeli, toi vähän kolahti kyllä. Vähän hiilata. Ai saata. Nouse nyt siinä. Hyvä. Noin. Pa-cha-cha-cha-cha! Ai saa. Mua kiinni. Aha. Tämmerit susi. Perhana. Turpiis! Noin. Hyvin se meni. Saatiin. Timanttikengät tai jotain tommosta. Kuppaan vieläkin. Lämmin. Kuvas tää? Näin. No, todetse. Mitäs? Mitä tapahtuu? Mä tiesin se. Mä olis koskaan aavistanut, että tää olis tämmönen todistaja tälle sielutyöläisen sen nousulle omin kaksin silmin. Minusta olen surullinen pian. Miriami, voinko itkiä vähän aikaa? Joo, mutta nyt ei ihan paras hetki kyllä sille. Mitäs mennä tuonne rukkotauniin takaisin? Mä selitän sitten, kun me päästään sinne. Sielutyöläinen. Tätärää. S plus, aiko. Noise. Ja niin, painallas takas tonne. Jos me tossa vielä toinen tehtävä tehtäis, noin. Mut joo, nyt mä oon suunnitellut semmoista, että tää tekis niinku kolme jaksoa, joka sitten pelistä aina tollain kerrallaan ja sitten siirtyy seuraavaan ja tollaan näin. Että semmonen vois olla aika hyvä aikataulu varmaan luulisin. Med Squad on olemassa.
henkien pelastamista varten. Ei se helppoa, mutta se on aika palkitsevaa. Luulen, että koskaan tulisi lukkotaunista takaisin. Hyvä, että olet täällä nyt. Kiitos, Stella. Kyllä. Stella, oletko vieläkin tunteellinen aikaisemmasta? Joo, mutta se on paljon parempi nyt. Oudosti. Mulla on ollut tää outo suru koko ajan. Miriami, teenkö jotenkin väärin? Olenko paha lapsi? Että todellakaan ole. Et sä mitään väärää tehnyt. Se oli vaan tämmönen pikku kömmähdys. Tai siitä huolehdi. Sä et tiedä mitä tapahtuu. Tiedätkö? No mä voin selittää sen sun. On noita sijauvoimaa jakkaa. Jollain vaan suurempia voimia kuin toisella. Kutsutaan niitä sielutyöläisiksi. Ne on tietyn tyyppisiä sieluvoimaleita, mutta on itse nää. Aaltotavajuus on ihan erinäinen meidän energiaan verrattuna. Pääjuttu, mikä erottaa niitä sieluvoimaleita, just on niiden asevalinnat. Aseet ja sieluvoimaleet, niin ne ei oikein yhdessä. Sen takia useammat sieluvoimaleet tappelee ilman niitä. Ne sanoo, että sielutyöläiset helposti menettää malttinsa niiden erikoisten aaltotaajuuksien takia. Eikö se ole vähän pelottanut toi sun uusi voima? No vähän, mutta en mä koskaan ylikäytä sitä. En mä nyt paha oo. Vaikka käytä sitä pahoin tarkoituksen. No meillä sieluvoimailija sanoo. Sieluvoimailijana sulla on ihan yhtä paljon voimaa kuin kokonaisella armeijalla. Ei koskaan ajateltu, että ei ole jollakin kuten sinulla. Että joku kuten sinä ilmestyisi tänne. Tähän asti ollaan vaan puolustettu itseämme näiltä toismaalaisilta oltuksilta. Niitä oli vaan yksinkertaisesti liikaa. Ja meillä ei koskaan ollut sieluvoimailijoita tai joukkoja. Ainoa syy, miksi me selvittiin niin kauan, oli kahden sieluvoimailijan sielutyöläisen takia. Nyt kun meillä on sut, niin me voidaan palata takas hyökkäykseen. Joo. Sota menee pahemmaksi ja pahemmaksi. Tulee enemmän ja enemmän tappioita. Ihmiset on köyhiä ja menossa kohti tuhoon. Nyt sä oot täällä ihan kuin se nyt olis lähdetty tänne pelastamaan meidät. Pelastamaan sinut. Luuletko, että tää minusta on siihen? Kyllä. Ja voimalla minkä, millä pelastit minut aikaisemmin, se on kyllä mahdollista. Ei se ei helppoa, mutta olkaa hyvä ja auttakaa meitä. Sielutyöläisenä. No mennään Stommin avuksi. Joo, kiitoksia. Jos koskaan ajatellut, että hänen jotain tuommoista nähtäisi. Sori, mutta sä just palasit takas. Mutta onko siellä vielä montakin ihmistä, joita pitäisi pelastaa? Voisitko huolehtia tästä Stellaa? Ei kannata huolehtia. Mä kyllä pelastan kaikki. Ootas nyt hetki. Mitä sä ajattelit, Miriam? Majori Benji, kuuntele minua. Tää lapsi on sielutyöläinen. Ja sielutyövoimailijat on sielutyöläisiä. En ja tai sielutyöläinen tai sielutyöläinen. En välitä. Mä vaan täällä voi istua ja odottaa, että sä lähdet joku kakoran tuonne tappele. Joo, mutta mä edin Benji. Älä huolehdi musta. Kaikki kyllä seisoo takanani. Kaikki? Ei mulla mitään ihan, mistä sä puhut. Ei meillä ole tarpeeksi joukkoja. Me pitää mennä yksin tänne tehtävälle. Joo. Kestä hemmätti, että sä oikein puhut, kun sä saat kaikki. Vanhemies ja kaikki muukin.
kertoo mulle, että mun pitäisi saattaa ihmisiä. No, en mä voi kuunnella enempää. La Force Med Squadin johtajana. En voi vain istua täällä sormi perseessä. Ryhmän jäsenet pelastaa ne toiset tyypit. Joo, sä pelotat mulla. En tykkää susta. Joo, mä vaan teen sen suojelluksesi. Ole hyvä ja ymmärrä. En halua sitä, mutta eipä mulla tässä tapauksessa paljon vaihtoehtoja ole. Stella. Oikeastaan on Stella, mutta en. Ihan nyt. Kuka sä sitten on? Joskus ne kutsuu mua vanhaksi mieheksi. Joskus ne kutsuu mua jokaiseksi. Mulla oli mun oma nimikin, mutta nyt mä oon pelkkä mörkö. Tai kummitus. Olisi parempi sulle, jos sä et huolehtisit niin paljon siitä, missä mä oon just nyt. Hetkinen. Eikä sä aamulle? Onko sut otettu haltuun? Joku tolleen. Joo. No sitten sä oot varmaan se vanha mies, josta Stella puhuu. En ole koskaan kuullutkaan semmoista asiasta, mutta jos se on jonkunlainen uusi työllö, sieluvoimailija, niin minkä se sai, niin koska siis siitä toi sielutyöläinen tulee. Sielulla, sillä ei mitään tekemistä tämän kanssa. Olen katsonut tämän lapsen perään hänen syntymästään asti. Ja olen vastuussa taas siitä, kun hänestä tuli niin. Kun se on niin surullista. Eidenpää tai vähempää. Olihan toi vähän yllättävää, mutta ihan ymmärrettävää. Maailmassa, missä ei ole sielutyöläisiä työvoimallioita, niin AVT ei ole mitään erityistä. Joo, se on totta, mutta tässä maailmassa on olemassaolo merkitsee hyvin vähän nykypäivänä. Ehkä se on vähän sydämetöntä sulla, mutta ainakin se on parannus. Jopa meidän Stella voi nykyään liikkua ihmisten parissa. Anyway, nyt mä tiedän kuka sä oot. Mutta onko siinä joku syy, miksi sä ilmestyit meidän eteen? Jos täytätte vaatimuksena, niin sitten se homma on hoidettu. Antaa tämän lapsen auttaa teitä. Aaveissa suojele tätä lapsia. Mutta kuitenkin haluat sen laittaa vaaraa. Jopa sinun pointistasi. Se voi näyttää siltä, mutta auttaakseni ihmisiä ainoa tapa. Se on ainoa tapa, jotta hänet voidaan pelastaa. Mitä tarkoitat? Valitettavasti mä en voi kertoa sulle. Mä en halua tehdä samaa virhettä, niin kuin silloin, kun siitä oli niin surullinen. Mut mä annetaan meidän elämämme suojellaksemme heitä. Ole hyvä ja luota meihin. Sanoisin mieluummin ei. Mut mä näin sen omilla silmilläni, mitä voimakas sä oot, kuinka voimakas hän on sielutyöläisenä. Olet tuntenut tämän lapsen kauemmin kuin me. Sen takia me luotetaan sun. Hei, kiitti tyyppi, mä luotan sun. No, älä huolehi. Sä voit taas levätä. Häh? Mä taisin mennä nokosille vähäksi aikaa. Tuntuu vähän oudolta. Stella, mä annan sulle tehtävän. Oikeesti? Mä voin mennä?
En tiedä miksi sä yhtäkkiä muutit mieleksi, mutta kiitoksia. Joo, siitä mitä mä oon kuullut, niin tää saattaisi just toimiakin. Avattiin 13 elonmerkkiä, kun me ettäkäs alueelle, niin operaattorit kertoo sinulle, miten päästä sinne. Joo, mä... Sitten mä painelenkin sinne äkkiä. Joo, mulla on tosi epämiellyttävä olla just näin. Joo, kyllä. Kaikki menee ihan okei. Älä puhele. Mika. Voimme vain toivoa. Okei. Mennään tehtävään. Mennään tehtävään. Mitäs täällä on? Lisää susia ja sitten näitä spaiduja. Annetaan turbiinille, katsotaan. Wow. Ha! Rikoshyökkäys. Ha! Noin. Meni helposti. Untemaille. Ja susi. Terve, kaveri! Moris. Eteenpäin. Ota näin, turpa. Moi. Sitten katso tosta vähän. Lisää erkkua naamaa. Näin. Smash! Täällä on lisää spaiduja. Jatketaan niitäkin vähän noin. Super Gumbo. Aika hyvä kompulu. Okei, itse sanon kun... Eteenpäin. Seuraavalla alueella menkäämme kaikki. Stella, lisää spideria. Tää oli vähän isompi. Sitten lisäädään päämarin susia. Susia perkele. Mulla on tarjolla tällä jotain oikein erikoista. Tein tän riffin ihan teitä varten. Lisää fun clubia tulossa. Tää näkin leijuu tonne vähän. Leveleitä tänne tulee kun parkki. Aikas jännää. Pam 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 pam. Heipä hei ja hyvästi. Hyvää huomenta, hyvää päivää ja hyvää yötä. Ottakaa siitä vähän tommosta. Noin. Terve. Dräläri. Varoitus. Tämä vihollinen on hyvin vaarallinen. Ole hyvä ja tapa se. Et osunut. Morjes. Laita siitä vähän lisää noin. Juokse perään vaan. Ha-cha-cha-cha-cha-cha-cha! Noin. Hei. Bye bye. Meni. Joo, mä pidän pikkutauon tossa noin. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi.